Moi. Moi. Minnes me ollaan matkalla? Markuksen ja Martinuksen keikalle. Tänään mun ja Ronian tyttöjen ilta. Ihan kahdestaan. Ja ostetaan karkkipussia. Ostetaan karkkipussia. Lippu ja poppari. Lippari ja poppari. Supersiisti. Pepe. Mä en taida tuntea Markus Martinukselta hirveen monta biisiä. Mä oon kerran nähnyt ne aikaisemmin. Tuolla. Meillä oli semmoinen pieni promokeikka Helsingissä, kun oli ekaa kertaa täällä. Aidos finaalissa mulla on oltu viimeksi kahdestaan. Sen jälkeen me ei olla juurikaan oltu kahdestaan. Mutta kiva olla, että mikä on parasta, kun ollaan kahdestaan sun mielestä? Voidaan tehdä kaikkein hauskaa ja ostaa karkkiin. Mun mielestä on parasta, kun voi jutella sun kanssa, ettei oo kukaan häiritsemässä. Sama täällä. Mut äidin sämpylät on parhaimmat. Äidin... moi Robon. Äidin punajuuri ystävänpäiväsämpylät. Ei tarvi kiirehtiä junaan. Me ehditään ihan hyvin, se alkaa vasta. Milloin se alkaa? Me voidaan ihan mennä millä junalla tahansa. Kaikki junat menee sinne. Se alkaa vasta 25 minuutin kuttu. Me ehditään ihan hyvin. John, nyt alkaa olla jo vähän kiirekin. Ehkä ihan vähän. 10 minuutin päästä alkaisi konsertti. Toivottavasti ehditään. Katsotaas, missä meidän paikat sijaitsee. Meidän paikat sijaitsee... Vaihtoaitio 1. Miskään se on? Voi ei, se alkaa ja mä en tiedä, mihin me pitää mennä. Täällä. Turon ja rakas. Got your hand in my hand and I'm thinking this thing when you're looking like pain. Never let go, I'ma do what I know is right. And if I could feel your lips tonight, I think I wanna do this every night. You are my first kiss. Never knew you could feel like this. I think I'm in love. You are my first kiss. Never knew.
imagine how it would be to stand in all of this alone. I think it would be kind of lonely, even with so many people around us. It feels so good to have someone next to you that gets you and always support you. To stretch out my arm and know that he's always there. He's my lucky charm. I love my brother's humor. One of my favorite things is when we're laughing at something that no one else understands. We understand each other completely. We laugh a lot. It's the moments together that matters the most. Coming. Now we come to the last time we're going to perform for you guys. So let me hear one last time. Are you with me? Let's go. Let's take it. Okay. Come on. Ooh, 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 ooh. I've been looking at girls. We go.
Kiitos. Kiitos, Hatsake! Vaan pituneeksi ollutkin. Jakso tosi hyvin kattoo ja tuli ihan omat New Kids on the Block -fanitusajat mieleen. Kun oli 10 ja oli hulluna New Kids on the Blockin show. Kulta me ei nyt jonoteta tätä paitaa. Tää on se jono siihen paitaan. Mä voin ostaa sulle joskus tommosen paidan, mut me ei nyt osteta sitä tästä. Ihan järjetön jono tohon paitajuttuun. Siis ihan mielettömän pitkä. Kummastakin suunnasta. Mikä oli parasta, kulta? Se, kun tuli ne serpentti. Ne konfetit? Niin. Oliks ne söpöi? Markus ja Martinus. Oliks ne sepei? Oli kivoja. Kivoja, ne vaikutti kyllä tosi kivoilta. Siis oikeesti jotenkin ihan super ihanaa, että voi olla ihastunut tollaseen idoliin, koska ne vaikuttaa maailman ihanimmilta ja semmosilta super tavallisilta ja ihanilta veljeksiltä. Ei voi muut sanoa kuin, että vaan mä oon tosi onnellinen, jos Ronja tykkää Markus ja Martinuksesta tai tietenkin toi show oli aika tommonen, kun on nähnyt vaikka minkälaisia maailman tähtien showta, niin ei toi nyt ollut niinku shown puolesta ehkä se kaikista hienoin, mutta olihan se elämys. No aina elämyksiä, ihan sama kuin Justin Bieber oli elämys, kun enemmänkin ne fanit siellä on elämys kuin se itse artisti mulle. Se on jotenkin hienoa nähdä, miten siistii toi fanitus on, kun muistaa sen itse tosi hyvin. Tämmönen äiti-lapsi My Day meillä oli tänään. Oli aika kiva, eiks ollu? Jaa. Nyt nukkumaan on vielä yksi läksy tekemättä. Ja kello on joko 10:30. Kiitos kun katsoit videon. Laita peukkuu jos tykkäsit. Tila kanava jos tykkäsit. Pus pus, moi moi. Yeah.